vaan silleen, että sinä ensin alemmasta oktaavista ja sitten sinä oktaavia ylemmäs. Mutta lähdetään tästä. Vielä kerran ja YKKJAA! Ruveta kokeilemaan viulullakin, se tuntuu aluksi kyllä hankalalta laulaa, mutta jos laulaa samaan kuin soittaa, niin se ei loppujen lopuksi olekaan ihan niin hankalaa. Kokeillaan mennä A-osaan ainakin vielä sille, että sen pystyy laulamaan. B-osa menee jo kohtalaisesti korkealta, mutta jos käyttää oikein paljon voimaa, niin se voi saada menemään ainakin likelle. Mutta ainakin sille, että A-osassa välillä laulettaisiin. Kokeillaanko laulamalla ja soittamalla? Sama idea.